Se oli Samppalinnan kesäteatterissa. Mä olin katsomassa, että mitä näyttelijän työ on. Oli niin kuin ensimmäinen kosketukseni teatteriin. Niin se oivallus siitä, että me kokoonnumme yhteisesti sovitun tarinan ja maailman äärelle. Että joku sen tarinan lumous ja sitten tämä tämmöinen niin kuin ensemble. Mitä tarkoittaa, kun avataan yhdessä omaa sisintä? Sellainen. Mä olin 16. Ai, ai. Joo. Mulla on pikkuinen koira. Hänen nimensä on Ilona. Minä olen kaksonen. Toinen mun lapsista on kaksonen. Aika paljon muita kaksosia. Myös tämä koira on kaksonen. Ja en usko horoskoopeihin, mutta mä uskon vähän kaksosiin silti. Kaksonen on vähän tämmöinen niin kuin ilman elementti ja universumin sanansaattaja ja tämmöinen kommunikaatiotyyppi. Niin se on hirveän hauska, että tämä meidän koira. Niin hän on hirveän hyvä kommunikoimaan. Niin mä ilahdun aika paljon. Paljon siis tästä kommunikoinnista. Koirani kanssa ja sitten ylipäätään itse asiassa eläinten, että on ollut tosi paljon hevosten ja sitten mulla on ollut kaneja, jotka hekin ovat istuneet aidalla keskustelemassa. Joo, mulla on aika vankka tämmöinen eläinten kanssa kommunikointihistoria.